Vittu, että kulkee! Ja me huudetaan, et antaa tulla vaan. En oo pakkasta pelkää, ei se pysty mun korollaan. Tänne kaadutaan, mutta aina noustaan uudestaan. Yeah! Se on kiroon, että synnyttiin Yhtä tänään rauta. Painanut yhtään mitään. Joo. No niin, sellaista tänään saatiin hienoja vähän ei niin perusreeniä, että 2 ekaa liikettä tehtiin tuolla tunnelissa ja viimeisen liikkeen jätin tänne Vahva Energia salille. Vahva Energia kuntosali, Henkka vähän näyttää, niin tuo on tän näköinen sali ja minkä takia tultiin tänne, niin otetaan kohta vähän kuvia ja muuta. Et mulla on ilo kertoa, että Vahva Energia saa uuden valmentajan, eli painostovalmentaja, eli minä, Jesse Nykänen, liittyy Vahva Energia tiimiin ja meidän jutuista sitten ensi viikolla kuulette lisää, mutta tässä kertaa voi jo paljastaa, että mä oon tän salin uusi valmentaja ja ottakaa Vahva Energian somekanavat haltuun ja meikäläisen somekanavat, niin ensi viikolla aletaan tykittää. Kiitos, katsoit videon loppuun asti ja muista tilaa kanavaa.